Morjes. Tässä tulee nyt sitten suunnistusvideon toinen osa. Siinä ensimmäisessähän puhuttiin vähän yleisemmin retkeilijän suunnistustaidosta ja suunnistusvälineistä ja nyt lähdetään sitten pikkusen harjoittelemaan. Lähdetään kartan ja kompassin kanssa tonne metsään ja puhutaan maastokartan lukemisesta ja reitin valitsemisesta ja maaston merkkien löytämisestä ja ylipäätään maaston muotojen ymmärtämisestä ja niiden mukaan kulkemisesta. Ne on semmoisia hyvin olennaisia asioita ainakin mun mielestä, että se on aina paljon antoisampaakin sit se retkeily, kun me oikeasti ymmärretään, että minkälaisessa maastossa me ollaan liikkeellä. Että muutenhan me mennään vaan sokeasti pisteestä toiseen, jos ei me yhtään tiedetä ja osata kartasta lukea tavallaan, että minkälaista se maasto on. Mennään semmoiselle järvenranta-alueelle, missä mäkään en ole aiemmin käynyt. Sinne mennään tuosta metsän läpi vähän 1 kilometriä. Ainakaan maastokartan mukaan mitään polkuja ei ole siinä matkalla eikä siellä alueella, että katsotaan minkälaista seutua sieltä löytyy. Lähdetään katsomaan. Me ollaan tällä hetkellä tämmöisen isomman järven rannalla täällä. Ja meidän määränpää olisi tämä ranta-alue sitten täällä. Ja tuo välimatka on Linnuntietä 1,2 kilometriä. Tämä on tämmöinen aika iso järvi myöskin. Täällä pohjoisrannalla on joku rakennus, luultavasti kesämökki. Muuten tässä ei ole mitään rakennettua, niin tämä on ihan mielenkiintoinen alue sinänsä, että täällä voisi vaikka kesällä viettää sitten enemmänkin aikaa, jos toi on joku rauhallinen ja hieno alue täällä, niin mennään vähän tutkimaan. Tänne aika lähelle tulee tukkirekkatie, mutta ei me nyt haluta mitään kurasia metsäteitä pitkin kulkea. Mennään tästä maaston läpi, nähdään luontoa samalla tossa ja saadaan vähän harjoitusta sitten suunnistamisesta tässä. No tästä kun mä alan lukemaan nyt karttaa vaikka tästä, niin ensimmäiseksi nämä isot just järvet pistää silmään, että ne on aina semmoisia selkeitä maamerkkejä. Voidaan hyödyntää niitä tässä kulkiessa. Ja toinen on sitten korkeat paikat, että tässä on nyt 2 tämmöistä mäkeä vierekkäin. Niitä voidaan käyttää apuna tietenkin tässä kulkemisessa. Ja jos ei haluta kiivetä, niin voidaan mennä vaikka välistä tai täältä. Et sillä lailla tietysti se maaston korkeus kannattaa huomioida, että kuinka paljon sit haluaa reippailla tuolla kulkiessaan. Monestihan nämä on hienoja paikkoja. Tämäkin väritys tarkoittaa tuommoista avokalliota tai semmoista hyvin avaraa metsää tuolla, niin sieltä voi olla vaikka hienot näkymätkin sitten johonkin suuntaan. Täällä menee tämmöiset ojat. Siinä on selkeät maamerkit, mitä voidaan seurata. Tossahan olisi valmis reitti periaatteessa. Siinä on vaan se, että nämä on monesti tosi ryteikköisiä tämmöiset ojien varret, niin sitä ei nyt etukäteen voi tietää. Lähdetään tuosta selvittämään, että minkälaista maastoa se on. Ja jos siinä on huono kulkea, niin voidaan leikata tosta vaikka suoraan tänne johonkin tai lähemmäskin noita mäkiä tänne ja siitä sitten edelleen eteenpäin. Mutta mä ottaisin ensimmäiseksi maamerkiksi ja etapiksi nyt ton pienemmän järven joka tapauksessa tossa, että mennään sinne sitten tosta tuota puroa seuraten tai suoraan maaston läpi niin kumminkin tänne. No maastokartan symbolejahan tässä voidaan katsella tietysti. Toi kertoo meille, että tuo on havumetsä, voittoista metsää ja valkoinen on ylipäätään metsää. No nämä on aikanaan kaivettuja tuommoisia suon kuivatusojia. Ne on ihan semmoisia ylihypittäviä ojia yleensä ainakin, että tuommoinen ohut sininen viiva on semmoinen kyllä ihan helposti aikuisen ihmisen ylitettävä oja. Toi on sitten jo vähän isompi, että saas nähdä, onko se semmoinen ylihypättävä vai pitääkö siinä olla joku kaatunut puu tai jotakin sitten, mitä pitkin pääsee yli. No toi siniharmaa väri on metsittynyttä suota. Se vaihtelee ihan hirveästi, että minkälaista se sitten käytännössä on. Se voi olla ihan kuivaa, helposti kuljettavaa tai yllättävänkin märkää joskus. Ja tuolla on sitten avosuota, pieniä plänttejä tuolla, puutonta suota. Sekin on helppokulkuiseksi merkattu, kun siinä ei ole vaakaraidotusta. Jos näissä suoalueen merkinnöissä olisi vaakaraidotus, niin se tarkoittaa vaikeakulkuista suota silloin. No sitten nämä ruskeat on tietysti noita korkeuskäyriä ja tosiaan tommonen väritys tarkoittaa sit semmoista
avokalliota. Yleensä se on niin kuin harvaa metsää, ei se nyt yleensä ihan semmoista niin kuin paljasta kalliota kyllä ole. No tuolla on joku kivi, tuommoinen ylösalaisin oleva T-merkki. En tiedä, onko sille joku määritelmä tarkalleen, että minkä kokoinen kivi vähintään, mutta semmoinen nyt kumminkin, että se on karttaan haluttu laittaa. Tuommoiset pienet mustat kolmiot tarkoittaa niin kuin louhikkoa tai kivikkoa tai semmoista yleensä aika hankala kulkusta maastoa, että siinä mielessä tänne ei välttämättä kannattaisi tulla ihan tohon saakka, että voisi vaikka sitten tosta leikata tai jotenkin, mutta katsotaan minkä muista toi on tossa, niin sittenhän se selviää. Tässä on tommonen vanha hylätty kota. Mä oon kuullut, että se on partiolaisten vanha kota. Se on vaan ollut monta vuotta jo käyttämättömänä ja se onkin ihan rämä. Siinä on ovi lukossa, mutta tuolla takaseinässä on kyllä reikä. Tultiin tänne ensimmäiselle järvelle. Toi eka väli oli ihan kohtuu kuljettava. Yhdessä kohtaa se oli kyllä niin ryteikköinen, että mun piti mennä etäämälle siitä uomasta. Ja semmoinen metsämaasto, missä ei ole mitään erityisiä piirteitä, niin se on kyllä erittäin semmoinen eksyttävä. Tai ainakin mun on vaikea pitää suuntaa siinä, niin kompassilla tarkistin suunnan sitten pohjoiseen siellä. Täältä tosiaan ollaan tulossa ja se oli varmaan suunnilleen puolivälin paikkeilla, kun siinä oli niin ryteikköistä, että mun piti ottaa niin kuin etäisyyttä tänne poispäin tuosta uomasta ja mä tarkistin siinä kohtaa sitten kompassilla suunnan ja mä otin sen suoraan pohjoiseen, koska toi uoma kaartaa tällä lailla, että jos mä otan tästä suunnan pohjoiseen, niin mä tulen tietenkin väkisinkin tuohon uomalle takaisin ja sit mä olenkin taas niin kuin kartalla tarkasti, että mä tiedän missä kohtaa mä olen. No nyt ollaan täällä tämän Pikkujärven täällä itäpäässä ja tuossa on tommonen kallion kieleke merkattuna karttaa. Mä taisin äsken nähdä sen tuolta puiden välistä, niin mennään katsomaan löydetäänkö se. Se on melkein suoraan itään tästä, että pikkusen niin kuin koillista kohti. Siinä on toi kallion reuna, se on ehkä tommonen kuin 4 metriä korkea, tommonen puoliympyrän muotoinen kallion reuna tossa. Ja se on kartalla semmonen musta paksu viiva, missä on niin kuin piikit ulospäin, niin se kertoo siitä, että ei ole sillä lailla niin kuin helposti kuljettava. Tuolla on yksi tuollainen kartalle merkattu iso siirtolohkari. Toi on todella iso kivi kyllä, ei ne varmaan kaikki kyllä ihan noin isoja on, mitä maastokarttaan merkataan. No tässä on nyt se kartan louhikko. Tietää ainakin tarkasti missä on. Ja järvikin näkyy tuossa jo puiden välistä tuolla. Tämä on tämmöistä kaislikon ja suopursujen täyttämää rantaa tässä. Varmaan tosi matalat ja kuraset rannat, kun on pitkällä matkalla tämmöistä kaislikkoa. Tämä on tässä nyt sitä semmoista metsittynyttä suota sitten kartalla, sitä semmoista siniharmaata helppokulkuista. Eli siis tarkoittaa suopursujen seassa rämpimistä, ainakin tässä tapauksessa. Kylläpä on ollut hikinen ja väsyttävä reissu jotenkin, että vaikka ei matka ole pitkä sinällään, mutta on ollut aika raskasta maastoa paikkapaikoin. Sitten kun on ihan uudessa paikassa, niin sitä on pikkusen jännittynyt mielessään jotenkin, että ei sitä niin kuin ihan samalla tavalla rennosti pysty kulkemaan kuin tutummilla paikoilla sitten. Nyt pitää saada ruokaa ja kahvia. Mulla on täällä eineskanakeittoa ja sitten tummaa presidenttikahvia tossa, niin saa hetken vielä hautua tossa. Mä oon täällä siis paluumatkalla jo. Ja se ranta siellä ei ollut mikään niin kuin kovin ihmeellinen sinänsä, että ihan hieno näkymä sinne järvelle, mutta siellä oli tosi korkeat suopursut ja pehmeä maa ja siinä oli vähän hankala kulkea. Mä en ihan kokonaan edes sitten niin kuin tutkinut sitä ranta-aluetta siinä. Mä lähdin siitä sitten niin kuin kompassisuunnalla poispäin kohti sitä korkeampaa huippua siinä lähellä ja mä tulin sieltä ylitte sitten. Se olikin ihan hieno paikka, semmoista jäkäläkalliota ja semmoinen valosa
valosampi paikka sitten tietysti siellä, kun on tuommoista avarampaa kalliota ja näin. Siellä metsän keskellä semmoinen vähän valosampi paikka. Siitä mä tulin alas sitten taas siihen pikkujärvelle, minkä kautta mentiinkin, ja siitä sitten takas tähän ojan varteen, missä mä nyt oon. Tämä oli tällainen aika tyypillinen päiväreissu, ja tämmöisiä tuleekin tehtyä tosi paljon. Ja etenkin silloin, kun retkeilyalueiden ihmismäärä ja hälinä alkaa häiritä, niin vastaavasti sitten taas täällä tavallisilla takamailla ei kyllä näe juuri ketään koskaan, että ihan saa omassa rauhassa kuljeskella. Siinä tarvitaan sitä suunnistustaitoa tietenkin sitten, että pystyy niin kuin itsenäisesti ja omatoimisesti kulkemaan ilman mitään merkattuja reittejä tai semmoisia selkeitä retkeilyrakenteita. Ja mitään ihmeellistähän siinä ei ole, se on vaan se niin kuin aloittamisen hankaluus, mikä siinä on ensi alkuun. Sitten kun vähän pääsee jyvälle, niin siitähän tulee vaan hauskaa siitä opettelusta, että on mukava käydä uusissa paikoissa niin kuin vähän kokeilemassa, että miten se sujuu. Ja se puhelin voi olla sitten taskussa niin kuin semmoisena backupina, että jos meneekin pasmat sekaisin, niin sitten voi niin kuin paikantaa itsensä sen kepsin avulla. Mulla se kanssa vähän vaihtelee, mulla on puhelin monesti käytössä, mutta mä silti koen, että toi niin kuin kartta- ja kompassimeininki on se kaikkein niin kuin opettavaisin ja hyödyllisin. Et siinä on niin kuin pakko niin kuin etsiä kartalta ne kiintopisteet ja sitten ne samat kiintopisteet sieltä maastosta, ja siinä oppii niin kuin yhdistämään sen kartan ja maaston mun mielestä niin kuin parhaiten. Kiitoksia mielenkiinnosta, ja seuraavassa videossa jatketaan. Morjens!